liikkeelle tasa-arvoteemasta ja mä jaan mun näytön nyt ja yritän laittaa tämän sillä tavalla, että sä näet sen parhaalla mahdollisella tavalla. Näkyyks sulle mun näyttö? Joo. Joo. Tää on ihan hyvä sivu. Tää on Tilastokeskuksen sivu ja tässä on vähän tietoa siitä. Tämä ei ole niinku tasa-arvosta kaikki, mutta pikkusen statistiikkaa siitä, että miten Tilastokeskuksessa nähdään tasa-arvo, mitä se siellä on. Eli sellaisia sanoja kuin väkiluku, kuinka paljon ihmisiä on. Mitäs toi tarkoittaa, toi elinajan odote? Se on pitkä sana. No varmasti se on, kuinka paljon lasta syntynyt. Ei kuinka paljon, vaan se on ikä, elinaika. Eli se on elinikä. Näin. Eli mitä me odotetaan, kuinka kauan esimerkiksi nyt, jos syntyisi tyttö, niin kuinka kauan ajattelemme, että hän eläisi. Eli tytöt elää Suomessa vähän vanhemmaksi kuin pojat, ainakin tällä hetkellä. Mutta poikien myös keski-ikä on noussut viime vuosina, että silloin kun, tai sodan jälkeisinä vuosina ja oikeastaan nämä vanhemmat sukupolvet, niin kyllä Suomessakin kuoltiin paljon aikaisemmin, mutta nyt koko ajan se elinikä nousee, kasvaa. Joo, lakitiede kehittää jatkuvasti. Joo, ja toivottavasti turvallisuudessa me kaikki asumme pitkämpi. Niin, en tiedä onko se hyvä vai huono asia, että jos me ollaan sitten kovin dementoituneita tai sitten ei enää nauti siitä elämästä niin paljon, mutta vielä tunnen tosi monia sellaisia 70-vuotiaita ja vanhempiakin, jotka on tosi hyvässä kunnossa ja paljon energiaa ja vielä paljon annettavaa sekä itselle että muille. Tiedätkö muuten, onko se hyvä, no maailman verran, onko se hyvä ikä, niin kuin elinjäänodote? Joo, mutta voin katsoa vaikka tämän tunnin jälkeen tuonne videon alle, jos mä löydän siitä statistiikkaa myös. No sitten tuossa on korkeakoulu, naiset suorittaa korkeakoulun Suomessa enemmän kuin miehet. Ja sitten täällä on kaksi sanaa, työllisyysaste ja työttömyysaste. Mitä eroa näillä on? No se on, niin kuin kuinka paljon ihmisiä ovat töissä. Mm-hmm. Joo. Ja sitten ehkä kuinka paljon ihmisiä ei ovat voida töissä. Niin. Kyllä, juuri näin. Ja tässä niin kuin voidaan nähdä, että miehet on vähän enemmän työssä, työllisyysaste, mutta sitten miehet ovat myös vähän enemmän työttöminä, jos katsotaan tilastoja, että siellä en tiedä detaljeja enkä ole katsonut, että minkälaisia kriteerejä siellä, minkälaisia indikaattoreita siellä mitataan, mutta keskimäärin työssä olevat ja sitten työttömät. Joo, tuossa onkin, että tämä on vähän isompi ikä, 74 vuotta on tuossa tuo maksimi ja täällä on 64. No sitten tässä on mun mielestä vähän hassu sana tämä tasa-ammateissa. Eli mutta se ei ole palkasta, koska seuraava kohta ei on palkasta. Joo, ei. On joo. Jotain, eli sellaiset ammatit, jotka on niin kuin miesvaltaiset ja sitten sellaiset, mitkä on niin kuin naisvaltaiset ammatit, tasa-ammatit, sellaiset, missä on niin kuin miehiä ja naisia normaalistikin ihan yhtä paljon. Joo, ehkä jos no esimerkiksi opettaja, tavallisesti opettajat ovat naisesta
ovat naiset. Mm. Siis ehkä se on siitä, että opettajana voi olla miehet, naiset, kuka vaan. Ja myös sama sairaanhoitaja, ajattelen. Että joo, se on. Mutta mä näkisin, että ne on juuri sellaisia niin kuin naisvaltaisia ammatteja. Eli toi naisvaltainen ammatti on sellainen, missä on niin kuin selkeästi enemmän naisia. No opettaja ehkä, nykyään se on kyllä niin, että suurin osa opettajista on naisia, mutta on siellä onneksi miehiäkin jonkun verran, mutta hoitajista suurin osa on naisia. Eli mutta mikähän voisi olla hyvä esimerkki tuommoisesta tasa-ammatista? Toi on tosi kummallinen termi, mutta täällä on, katsotaan, onko täällä myyntiedustajat, hallinnon ja elinkeinojen erityisasiantuntijat, jotakin spesialisteja, postinkantajat. Nämä on tällaisia, niin kuin, jotka voi olla ihan kumpia tahansa miehiä tai naisia. Mutta joo, se on vähän, ei mitenkään arkikielessä ei käytetä tätä sanaa, että se on niin kuin statistiikan termi. Mutta vähän alle 10% on työssä sellaisissa ammateissa, jotka eivät ole täysin niin kuin miesten, missä on paljon miehiä, tai sellaisia, missä on tosi paljon naisia. Niin. No sitten täällä on palkkaero. Se on varmaan naisten euro on vähän pienempi kuin miesten euro. 16% vähemmin. Se on surullinen. Joo. Harmi kyllä, ja vaikka puhutaan nyt kuitenkin maasta, jossa on palkkaerot on tosi pienet, niin kuitenkaan meilläkään ei vielä ole ihan. No joo, Suomi on tosi tasa-arvoinen maa. Se on ihan hyvä. Tiedot. Niin, se on niinku tiedossa tai se on selkeä, mutta ei kuitenkaan ihan vielä täysin. Sitten tässä on otettu kotityöt. Yksi kotityöhön käytetty aika. Mm-hmm. Kotiaskareet. Niin, joo, imurointi, tiskaus ja tällaiset niin kuin pyykinpesu ja sellainen. Niin, joo. Mä ajattelin, että miten tämä, mutta kyllähän se koronaankin voi liittyä sen takia, että voi olla, että miesten osuus on lisääntynyt, mutta sitten ymmärsin, mitä tarkoitit. Joo, eli edelleen naiset tekee vähän enemmän kotitöitä. Ja sitten tämä eduskunta, kuinka paljon eduskuntaan on valittu. Nyt kun seuraa maailman uutisia, niin aika paljon on lisääntynyt myös kolmansissa maissa ja on lisääntynyt monissa sellaisissakin maissa, joissa naisten tasa-arvo ei muuten ole kovin korkea, mutta Suomessa on ollut jo todella pitkään naisia eduskunnassa. Ja tästä näkee, että 47% on ollut 2019, mutta mulla oli täällä, mä katsoin, täällä on eduskunnasta vähän niin kuin lisätietoja, niin mä otin tuohon meidän slaideihinkin myös, niin tästä näkee, että 1907 on ollut jo ensimmäinen naiskansan edustaja, ja mä voin näyttää hänen kuvan, mä hain. Täällä on Miina Sillanpää, hän oli ensimmäinen nainen eduskunnassa. Mutta mennäänpä tänne meidän slaideihin ja mä laitan tänne nyt näkyviin. Täällä on pikkusen sanastoa. Ja onko sulle nämä sanat sellaisia, mitä käytätkö ihan tavallisessa puheessa? Tasa-arvo, yhdenvertaisuus, syrjintä. Onko nämä sellaisia sanoja, mitä voit käyttää? No joo, ihan kaikki. Joo. Mitä sä ajattelet, mitä toi tasa-arvo tarkoittaa sulle? Mitä se on sun elämässä? Onko sillä joku erityinen merkitys? No,
Se on vaikea sanoa, koska mä en ollut koskaan oli syrjintässä. Mm. Ja minun kotimaassa ei ole ongelmia naisen oikeuden kanssa, ja kuten Suomessa. Mm. Siis joo, minusta se on tosi tavallinen asia. Mä en ajatellut paljon, mitä tapahtuu, jos minulla ei ole oikeuksia ja jos ei kaikki ovat tasa-arvoinen. Mm. Se on jo ihan tavallinen asia minulle, mutta jos ajatellaan historiasta sitten jo monella naisilla ei ole oikeuksia ja ei kaikki oli tasa, ei vain naisia, mutta vähemmistö myös ei voi tehdä monta asioita yhteiskunnissa. Ja sepä harmi, joo. Mm. Sä käytit myös hyvää sanaa, tuo oikeudet, eli oikeudet ja velvollisuudet on ne kaksi vastakkaista sanaa, ja historiassa on ja edelleen on paljon sellaisia vähemmistöjä, joilla ei ole samoja oikeuksia. Esimerkiksi Suomessa on saamelaisten oikeuksista on puhuttu aika paljon, vaikka ajatellaan, että Suomi on yksi kokonainen maa ja aika pieni maa, niin meilläkin on niitä vähemmistöjä täällä. Myös romanit on yksi vähemmistö, ja tietysti on erilaisia kielivähemmistöjä, jotka eivät vaikka lain mukaan, me katsotaan tuossa lopussa niitä lakeja, niin lain mukaan kaikilla on samat oikeudet, mutta sitten mitä se on käytännössä, niin toteutuvatko ne kaikki oikeudet samalla tavalla kaikille. Toi syrjintä, siitä myös puhutaan aika paljon tällä hetkellä mediassa. Mitä sä ajattelet, sanoit jo siitä, että sä et ole itse kokenut syrjintää, mutta onko sulla, seuraatko mediaa tai onko sulla tietoa siitä, että minkälaiset ihmisryhmät kokee syrjintää esimerkiksi Suomessa? Mä kysyn vähän vaikeasti. No joo, se on vaikea kysymys. No mä tiedän, että esimerkiksi miehet tai naiset, jotka pitävät itsensä, no esimerkiksi mies, joka pitää itsensä naisena, hän ei voi rehellisesti mennä naisen veseen, koska ihmiset sanovat jotain hänelle, että hänen ei pitä mennä siihen, mutta hän ei tuntuu niin kuin mennä miehen veseen. Mm. Ja se on niin kuin ristiriitaisia tunteita siitä, että se ei ole mukava hänelle ja hän ei tiedä varmasti mitä tehdä. Ja jos joku niin kuin kritisoi häntä, hän tuntuu, että se on syrjintä. Mm. Sukupuolivähemmistöjen tai sukupuolivähemmistöihin kohdistuva syrjintä on varmasti yksi. Otetaan muutama puheharjoitus, ja nämä on nyt tilannetehtäviä. Tässä on 5, ja nyt kun sä olet yksin, niin sä voit tehdä vaikka nämä kaikki. Ja nyt ihan ensin sä saat tietää, että sun ystävä saa vähemmän palkkaa kuin samassa työpaikassa ja samassa roolissa toinen henkilö, joka on mies. Hän saa enemmän palkkaa. Niin nyt jos puhut vaikka mulle, mä olen sun pomo, niin mitä sä sanot? Mm-hmm. No... Hei, se on epäreilua, jos mies, joka on samassa paikassa ja samassa roolissa, tienata enemmän rahaa, sun pitää puhua sun poman kanssa ja sano, että sä olet toissa monta vuotta ja että sä ansaitset tienata enemmän rahaa.
ja jos hän ei halua antaa sun enemmän rahaa, siis sinä voit soittaa ammattiliiton ja kysyä heiltä, mitä sinä voit tehdä sellaisessa tilanteessa, mutta itse ajattelen, että joo, se on epäreilua. Pyöristettävä. Pyöristettävä, joo. Ammattiliitto on varmaan yksi, mihin voi soittaa, ja sitten on yksi sellainen ammatti, joka on tasa-arvovaltuutettu. Katsotaan tuossa. Eli meillä on olemassa tasa-arvolaki ja tämmöinen henkilö kuin tasa-arvovaltuutettu, niin hoitaa myöskin, että jos joku henkilö kokee syrjintää, niin tasa-arvovaltuutetulta voi kysyä. Ja he ovat vaitiolovelvollisia, eli aika moni, mä tiedän, että moni, joka kokee ehkä työpaikalla syrjintää syystä tai toisesta, niin pelkää olla yhteydessä, mutta he ei missään tapauksessa ilman kenenkään lupaa lähde viemään asioita eteenpäin, mutta ammattiliitto on hyvä taho myös, ja sitten on hyvä tietää, että on tällainen tasa-arvovaltuutettu, jonka siis tehtävänä on ratkaista näitä asioita. Oletko sä kuullut aikaisemmin tasa-arvovaltuutetusta? Ei. En ole kuullut. Joo. Kuulun. Joo. Katsotaan, oliko täällä on yhteystiedot, josta saa ja täällä on myöskin niin kuin lakiin liittyviä asioita lisää, eli tuossa ja sähköpostilla voi myös olla yhteydessä esittää kysymyksiä, mutta tiedän, että he voivat tulla esimerkiksi työpaikalle neuvottelemaan asioista ja heillä on kokemusta siitä, miten hoitaa näitä asioita rakentavasti, mutta ne on aina tavallisesti tosi vaikeita. No entäs tuossa on toi kakkonen, työnhaussa sä et ole saanut vastausta ja nyt on paljon kirjoitettu lehdistössä siitä, että jos on erilainen sukunimi, ei ole suomalainen sukunimi, niin sitten kokee syrjintää ja tämä on aika monen kokemus, että sitä tietenkään ei tiedä, että onko se ainoa syy, mutta joka tapauksessa sä haluaisit nyt kysyä rekrytoijalta, onko se syy, miksi sua ei kutsuttu haastatteluun tai miksi sä et saanut vastausta, niin onko syy se, että sulla on ei suomalaiselta kuulostava nimi. Niin mitä sä sanoisit tällaisessa tilanteessa? Mm-hmm. No hei, mä olen pyrkinyt monen työpaikan työskentelemään ja mä pidän itsensä pätevänä ammattilaisena ja mulla on paljon kokemuksia tältä alalta, mutta minä en ole saanut ollenkaan vastauksia ja mä en tiedä, mistä se johtuu. Ehkä syy on, että minulla on venäläinen sukunimi ja työnantajat eivät halua palkata minua. Voisitko selittää ja suositella, mitä tehdä? Hyvä, että sä teit tuossa lopussa kysymyksen, koska mä vähän odotin sitä juuri, että sä tavallaan pakottaisit sen vastaajan vastaamaan sulle. Toi on kauhean pehmeästi ja ystävällisesti sanottu. Ehkä syy on se, että mun sukunimeni on venäläinen ja ehkä siksi en ole saanut, mutta että voisitko kertoa, että onko syy se, että mun sukunimi on erilainen? Hyvä. Ja sitten tuossa on kolmas kohta. Sä haet nyt työtä sellaisesta ammatista, joka traditionaalisesti ei ole miesten tai tässä tapauksessa nyt ei ole naisten työ. Eli sä haet esimerkiksi, no voit hakea tekniseltä alalta, mutta nykyään teknisellä alallakin on jo paljon naisia, mutta ehkä kuljettaja tai tuleeko sulle mieleen joku sellainen ammatti, jossa perinteisesti ei ole paljon naisia?
Voinko Kerro ensin mulle, tuliko sulle mieleen joku sellainen ammatti? Ammatti, jossa on vain miehiä tai naisia. Niin, tai joku sellainen. No se voi olla palomies. Tulipalomies. Palomies, joo. Okei, se on ihan hyvä esimerkki. Niin nyt. Nimessä on mies. Kyllä, joo. Joo. No, tiedätkö, mun entinen pomo suosittelee minua uuden työpaikan ja hän sanoi tosi mahtava sanoja minusta, mutta kun mä tulen, mun uusi pomo ei halua puhua mun kanssa, koska mä olen nainen ja hän lähettää minua kotiin ja mä olen tosi harpistunut siitä ja se on surullinen tilanne. Mitä nyt tehdä? Mä haluaisin olla palonainen. Mä haluaisin olla palonainen, joo. Ja sulla on kyllä hieno sanavarasto toi harmistunut. Mä olen tosi harmistunut siitä. Ja pomo ei myös halunnut keskustella tai puhua mun kanssa. Ja nyt sä haet neuvoa. No sitten toi nelonen. Nyt on kiusaamistilanne koulussa. Sun lasta kiusataan koulussa ja sä puhut ehkä opettajan kanssa. Mitä ajattelet, että sanoisit opettajalle tällaisessa tilanteessa? No, eilen mä totesin, että muut lapset kiusavat mun lapsi ja mä ajattelen, että se ei voi tapahtua koulussa ja nykyisessä maailmassa, koska maailmassa on jo riitä pahoita asioita ja jos lapset kasvavat pahana ihmisiä, siis se oli mahdollista asua sellaisessa maailmassa. No siis voisitko puhua heidän kanssa ja selittää, että he eivät pitää kiusata muita ja heidän pitää olla ystävällisiä, hyväntulisia ja ajatella oppimisesta. Joo, mä laitoin mun mikrofonin tuohon kiinni, niin vähän hitaasti avaan sen, kun en halua, että mun näpyttely kuuluu sinne. Joo, mun lapset tai muut lapset kiusaavat mun lasta ja ajattelen, että sitä ei voi tapahtua koulussa. Ja sä sanoit nykymaailmassa, sä voit sanoa myös nykyaikana tai nykyään. Ja sitten voisinko puhua, tuossa pitäisi olla voisin, noin päin, voisinko puhua heidän kanssa vai tarkoititko sä, että voisitko sinä opettajana? Joo, ei minä, mutta joo. Mä ajattelen, että se on niin kuin opettajan työ, kyllä, hoitaa sellaista asioita. Joo, voisitko puhua heidän kanssa ja selittää heille, että sellaista ei saa tehdä ja pitää olla ystävällinen ja kunnioittaa toisia oppilaita ja keskittyä oppimiseen. Joo, ja mä ajattelen, että jos mä puhun näiden lasten kanssa, sitten heidän vanhemmat tulevat puhua mun kanssa. Niin. Se riippuu tosi paljon vanhemmista. No, että, mutta onneksi kouluissa tavallisesti on näitä neuvotteluja ja on semmoisiakin kouluja, jossa oletko kuullut sellaisesta, että on tällaisia niin kuin vertaisneuvotteluja, eli oppilaat selvittelevät itse ja samalla oppivat toisiltansa, että siinä on aina joku aikuinen, joka on sitten mukana. Mutta kyllä valitettavasti kamalia tapauksia joskus kuulee kouluista, että vaikka periaatteessa niihin pitää aina puuttua, mutta sitten ehkä resurssit eivät riitä ja kyllä ajattelen, että meidän kaikkien ihmisten velvollisuus, että jos näkee kadulla tai jossakin, vaikka ei tunne lapsia, niin pitäisi kyllä puuttua, vaikka sitten voi olla, että joskus
toiset vanhemmat eivät siitä tykkää. Mm-hmm. Mutta no, sitten vielä yksi tällainen koulutilanne, eli sun lapsi saa koulussa huonomman arvosanan, kun sä olet nähnyt, että hän saa tosi hyviä testituloksia, koetuloksia, mutta sitten jostain syystä todistuksessa arvosana on tosi matala. Niin mitä sä kysyisit opettajalta? Opettajalta? No, äskettäin mun lapsi sai koulussa huono arvosana, mutta hänen koetulokset ovat tosi hyviä. Ja mä ajattelen, onko sulla mun lasten kanssa hyvä suhde? Mikä on syy? Miksi hänen koetuloksia on aina erinomaista, mutta sun kurssilla hänellä on huonoja arvosanoja. Ehkä sulla on joku vinkki, mitä hänen pitää tehdä, korjata hänen arvosanoja. Joo, varmasti, jos se on syrjintä, hän ei pitää sanoa vinkkiä, mitä tehdä. Joo, se on, sä tosi kohteliaasti kysyt. Ja ehkä sulla on vinkkejä, miten hän voisi korjata. Tämä on niin kuin, käytätkö sellaista, että on niin kuin rakentava tapa kysyä? No joo. Joo. Mulla itsellä on sellainen kokemus koulusta. Mä tykkäsin tosi paljon tietotekniikasta ja mulla oli valinnaisaineena oli tietotekniikkaa. Se oli siihen aikaan. Mä olen jo vanha ja siitä on jo monta kymmentä vuotta aikaa, mutta mä muistan, kun mulla oli kotona Commodore 64, sellainen vanhanaikainen tietokone, ja mä kotona paljon koodasin. Ja sitten koulussa mulla oli koulussa, kaikki kaverit olivat poikia. Ja mä autoin poikia koodaamaan, mä tein heidän tehtävät. Ja mä muistan, kuinka vihainen mä olin, kun mä sain aina 9 ja ne pojat saivat 10, vaikka he eivät osanneet tehdä niitä tehtäviä. Joo, mutta tuli vaan mieleen tästä, että varmaan voi olla, että silloin oli vähän sellaista niin kuin sukupuoliajattelua, että ei tyttö voi osata. Ja onko sulla itsellä tällaisia kokemuksia? No joo, joskus se tapahtui, jos joku uskatiin. Voinko sanoa fuskata? Joo. Joku fuskati koessa ja hän pysyi minulta mun vastauksia ja hän kirjoitti ihan sama, mutta hänellä oli korkeimmin arvosana ja se on todella epäreilua, mutta minä en voi sanoa opettajalle, hei, no mulla on sama vastauksia. Miksi minulla on matala arvosana? Mä en voi sanoa, koska joo. Koska sitten sä olet vähän molemmat osallistunut. Niin, sä olet vähän osallistut siihen ja se on vilppi. Nimi on niin kuin vilppi, toi fuskaus tai vilppi. Eli sä olet tavallaan ollut osallinen siihen vilppiin. Nyt tässä on muutamia asioita, jotka liittyy tasa-arvoon, yhdenvertaisuuteen tai syrjintään. Niin olisiko näissä joku sellainen, josta sä haluaisit kertoa jonkun tarinan? Ensin voit katsoa näitä sanoja, niin eikä tässä varmaan ole kaikki. No joo, mä tiedän nainen, joka en halua saada lapsia, mutta heidän vanhemmat, yhteiskunta, he sanovat kaikki, että sinun on niin kuin sinun pitää tulla raskaana, koska sä olet nainen, se on tärkein asia sun elämässä. Mm. Miksi sä et ymmärrä sitä? Mutta varmasti se on jokaisen valinta. Hän voi tehdä mitä vaan. Jos hän tuntuu, että hän haluaa kehittää hänen uraa, sitten miksi ei? Jos joku haluaa omasta 7 lapsia, tervetuloa. Joo.
Kyllä, ja se on, mä uskon, että se on aika kiusallista. Mäkin tunnen sellaisia perheitä, jotka on ihan vapaaehtoisesti päättäneet olla lapsettomia, niin joka toinen ihminen kysyy, miksi teillä ei ole lapsia, miksi teillä ei ole, ja se on ainakin itse yritän aina olla kysymättä sellaisia kysymyksiä, koska se voi olla tosi kiusallista, jos sitä niin kuin joutuu aina perustelemaan. Ja niin kuin sanoit, se on jokaisen oma valinta. Ja myös nykyään yhä enemmän perheet hankkii lapsia aika myöhään. Että se varmaan isät ja äidit perheet odottavat lapsen lapsia jo aika varhaisessa vaiheessa. Ja varmaan on aika vaikeita tilanteita voi tulla. Se oli hyvä esimerkki. Ja myös äskettäin luin tarina, artikkeli yli uutisissa, jossa ihminen, hän oli venäläinen tai ukrainialainen, en muista, mutta hän muutti hänen sukunimi venäläisten suomiseen, koska se oli vaikea saada työ venäläisten sukunimien kanssa. Ja mä ajattelen, että se ei ole paras lähestymistapa, koska sä niinku petää pomoa, koska kun hän ajattelee, että suomalainen menee haastatteluun ja puhuu selkeä suomea, mutta sä olet venäläinen, jopa jos sulla on uusi sukunimi. Sun en pitää piilottaa siitä. Niin, ja sitten se on vähän sama, että niin kuin luovuttaisi, että tavallaan niin kuin, kyllä meidän vähän pitää myöskin taistella sitä vastaan, että tällaista moniarvoisuutta pitää lisätä ja työpaikkojen pitää oppia, mutta tietysti yksilön kannalta se on tosi tärkeää, että saa sen työpaikan, ja voihan se olla, että siinä tilanteessa sitten pomo huomaa, että tämä on loistava tyyppi ja ehkä katsoo peiliin ja huomaa, että hän oli ennakkoluuloinen, mutta jotenkin tuntuu ihan hirveän surulliselta, jos ihmisen täytyy vaihtaa sukunimeä, että pääsisi työhaastatteluun. Mä haluaisin saada työhaastatteluun kutsu ihmisistä, joka tietää, että mä olen venäläinen ja se on hyvä. Ja se ei ole ongelma siitä. Joo. Koska hän tietää ja mä tiedän ja hän on valmis palkata minua. Eli laitetaanpa näin. Olen yhtä ammattitaidostani, kyllä. No, sä tulet maasta, jossa on hyvä koulutus, korkea koulutus. Ja osaatko sä sanoa, että onko sun kotimaassa kaikilla samat mahdollisuudet opiskella? Että onko se tasa-arvo ihan? Joo, varmasti tasa-arvoinen. Kaikilla on mahdollisuus ja kaikilla on velvollisuus opiskella. Joo. Ja myös se, että ajatteletko, että se on tasalaatuista eri kouluissa? Että onko kaikissa kouluissa yhtä hyvää koulutusta vai onko siinä eroja? No, mä ajattelen, että sellaisessa suurissa maassa ei ole mahdollista, että kaikissa koulussa on sama, se on samalla viivalla. Joo, joskus joku koulutukset ovat matematiikan alueella, joku ovat enemmän niin kuin muusikakoulut, mutta joo, se riippuu. Se riippuu myös kaupunkista, koska mä ajattelen, että suurimmissa kaupungeissa on parhaita kouluita. Alueista. Joo. Ja voi sanoa, että painotukset on vähän erilaisia. Ja kyllä mä ajattelen, että myös Suomessa, vaikka puhutaan siitä, että se on aika tasalaatuista, koulutus on aika tasalaatuista, niin on kuitenkin totta kai kouluissa on jonkun verran eroja. Ja sitten myös, niin kuin
sanoit, niin myös täällä painotukset on erilaisia. On esimerkiksi luonnontieteisiin erikoistuneita kouluja ja sitten musiikkiluokkia, voi olla matematiikkaluokkia tai muuta. Joo, kun mä olin ensimmäisenä vuonna yliopistossa, minulla on yliopiston kaveri, joka oli parhassa koulussa Pietarissa, ja hän tiesi kaikki ensimmäisenä vuonna. Hän opiskeli siitä hänen koulussa, mutta mä en tiedä. Joo. En tiennyt. Joo, eli siellä voi olla, että siellä myöskin ehkä voidaan edetä jossakin luokissa tai joissakin, joissakin kouluissa vähän nopeammin. Kyllä. No, sitten täällä on vielä, tämä on oikeastaan se mielipideosasto, että jos sulla nyt lauantaina YKI-testissä tulisi mielipidekysymys vaikka jostakin tasa-arvoon liittyvästä kysymyksestä. Mulla on täällä, tämä on niin kuin armeijan asioita, sitten on tämä etniset kysymykset, ehkä rahaetukysymykset. Ja sitten jos on tämä henkilökohtainen avustaja usein liittyy, jossa olet ehkä vanha, taikka sitten voi olla joku vammaisuus, tarvitsee apua, kenellä on oikeus ja mahdollisuus saada apua kotiin, huoltajuusasiat, perheasiat, sitten mitähän täällä on vielä, kuntosalit, mainonta, markkinointi, sananvapaus, media. Sitten puhuttiinkin jo tuosta seksuaalisesta suuntautumisesta ja sitten näistä sukupuolittuneet työtehtävien nimet, niin kuin palomies. Tai, ja sitten miten toimistossa toimitaan, niin valitse yksi näistä ja mä teen sulle tarkemman kysymyksen siitä. Nyt saat ottaa ihan minkä tahansa näistä, mikä sua kiinnostaa. Valitan ekka. Joo. No, Suomessa on myös naisilla mahdollisuus mennä armeijaan. Mm-hmm. Ja nyt oletan, että sä et ehkä itse ole ollut armeijassa Suomessa. Ei. Joo. Mitä sä arvelet? Nyt ehkä sulla ei ole tuttuja tai ehkä et tiedä tarkasti. Mitä sä arvelet? Jos nainen menee armeijaan, niin suhtautuuko armeijan johto ja armeijassa muut henkilöt, jos esimerkiksi siellä on paljon poikia tai nuoria miehiä, niin mitä sä ajattelet, onko armeijassa syrjintää, jos siellä on naisia mukana? No ensiksi mä en tiedä, jos nainen menee armeijaan, sitten asuko hän miesten kanssa tai hän liittyy erilaiseen osaan? Mä en ole ihan varma, onko joka paikassa näin, mutta mä tiedän mun ystävän tytär oli armeijassa, niin heillä oli ainakin ihan omat huoneet siellä. Mm-hmm. No, itse asiassa mä ajattelen, että se on epäreilua, että miesten on mentävä armeijaan ja naisilla on valinta. Mä ajattelen, että kaikilla pitää olla valinta, että jos hän haluaa mennä armeijaan ja hän haluaa kehittää hänen sotilaan uraa, sitten hän voi mennä siihen. Mutta jos hänellä on erilaisia suunnitelmia elämässä, ehkä hän haluaa olla kokki tai insinööri tai ohjelmointia. Ehkä hänen ei pitä mennä siihen, koska hän niin kuin, tuhlata hänen aikansa siellä. Joo, eli ajatteletko, että armeija voisi olla palkka-armeija tai sitten tosiaan joo, puhtaasti? Joo, varmasti. Että ihmiset, jotka haluavat tienata rahaa ja kehittää sotilaan uraa, sitten se
mä ajattelen, se voi olla parempi, jos siellä on palkka ja se on varsinainen työ, ei velvollisuus. Joo, mielenkiintoista nähdä, meneekö se siihen suuntaan, mutta ihan totta, se tuntuu vähän hassulta, että miksi se on miehille pakollinen ja sitten naiset saavat valita, jos kaikessa muussa pyritään siihen tasa-arvoon. Niin... No, jossakin maissa se on mahdollista, mutta esimerkiksi Israelissa on kaikilla on pakko mennä. Joo. Naisille ja miehille kaikki pitää mennä. Israelissa ja, kaikkien on pakko mennä. Ja mä ajattelen, että se kestää 3 vuotta siellä. Se ei ole 1,5 vuotta, kuten Suomessa. Joo, se on varmasti tosi paljon aikaa. Se on tosi pitkä aika ja ehkä se kuulostaa todella paljolta, että sitten tietysti tasa-arvo ehkä toteutuu siinä, että jos se on kaikille pakollista, mutta tilanne on kuitenkin hyvin erilainen kuin sitten esimerkiksi tuolla eteläisemmässä Euroopassa. Joo, mä ajattelen, että nykymaailmassa fyysinen tuho ei mä unohdin sanoa power. Voima tai valta. Joo, no niin, fyysinen voima. Ei ole tarvi enää. Joo, että ehkä ne sodankäynnin tavat ovat erilaisia. Että se on sitten tietysti ydinvoima voi olla, sitä on tietyissä maissa ja sitä toivottavasti ei käytetä ja sitten on muita tapoja käydä sotaa, mutta se on ehkä muuttunut sellaiseksi kybersodaksi, joka... Ydinsota on todellista, mutta ei niin kuin, vanhat sodat, kun sun pitää olla voimakas ja vahvas ja taistella jonkun kanssa. Joo, niin kuin perinteiset sodankäynnin tavat ehkä eivät ainakaan niin, no kyllä niitä edelleen on, mutta kuitenkin ovat varmasti muuttaneet muotoa. Ja sitten tuossa on tuolla niin kuin sananvapaus ja media, niin yhä enemmän sitä sodankäyntiä käydään sanoilla ja myöskin sillä tavalla, että mihin tietoon sä voit luottaa, mihin tietoon sä et voi luottaa. Hyvä. Ja tässä tämä on mun ihan viimeinen slaidi ja sä puhuitkin, kerroit siitä, että olet Ylen uutisia seurannut ja mä katsoin, että mitä uutisissa on ollut viime aikoina tasa-arvoon liittyen nyt tässä 2022 ja ihan vuoden alussa, niin täällä on pörssiyhtiöissä puhutaan siitä, että tuleeko niihin naiskiintiö, eli joku sellainen tietty määrä naisia, jotka täytyy palkata sinne. Ja sitten täällä on, kuka saa arvostella syrjittyjä tai vierasta kulttuuria, oli yksi kolumni tästä aiheesta. Ja sitten täällä on vielä näihin pörssiyhtiöihin liittyy, eli Suomi oli 4. tällaisessa listauksessa, jossa pohditaan sukupuolten välistä tasa-arvoa. Ja sitten vielä myöskin näistä sukupuolikiintiöistä, niin Jyväskylän yliopisto poistaa kiintiöt. Eli siellä, jos mä oikein muistan, niin oli tyttöjä enemmän, otettiin tyttöjä enemmän sinne, ja taisi olla juuri tuo liikuntatieteellinen se, josta tuo artikkeli kertoi. Niin tällaisia asioita on ollut mediassa. Onko sulla mielessä joku sellainen, jota olet seurannut uutisista liittyen aiheeseen? No,
Viime pari kuukautta mä luin vain artikkelia suomen kielellä, ja se on, ei ole niin kuin uutisia, mutta ympäristöstä, urheilusta, joten neutraali, koska mä olen kyllästynyt kuuntella huonoja uutisia, ja se on masentavaa. Mä haluan vain, lukea jostakin positiivisesta. Joo, ja varmasti tämä aika on sellainen, kun on kuitenkin niin paljon surullisia uutisia tai sellaisia uutisia, jotka eivät tee meitä hyvälle mielelle. Juuri joo. Näin. Mutta näytän sulle vielä lopuksi muutaman sivun. Jos joskus tarvitsee tietoa, niin tällainen sivusto kuin yhdenvertaisuus.fi. Täältä löytyy oikein hyvää tietoa ja hyviä ohjeita myöskin. Eli työpaikoilla pitäisi olla tällaista yhdenvertaisuussuunnittelua, eli ihan strategisella tasolla pitäisi miettiä sitä, että miten mun työpaikka, miten mun yritys on tasa-arvoinen, ja oikeastaan sitä niin kuin lakikin edellyttää, mutta se on ehkä sellainen, mikä ei siellä strategiassa niin monessa yrityksessä ainakaan niin kuin ihan ensimmäisenä näy. Ja sitten tämä olikin, mitä me katsottiin jo, tämä yhdenvertaisuusvaltuutettu, se on hyvä tietää. Sitten täällä on sukupuolten tasa-arvostrategia Euroopan komissio, sieltä löytyy tietoa. Tämä on, mä uskon, että tämä löytyy monella kielellä. Ja UNICEFilta löytyy tietoa. Tämä on varmasti niin kuin paljon vähän ehkä toinen näkökulma juuri naisiin ja tyttöihin kohdistuvaa syrjintää ja sen ratkaisemiseen liittyviä asioita. YK-liitto, ja sitten täältä me haettiinkin näitä tasa-arvoasioita Tilastokeskuksesta. Sosiaali- ja terveysministeriöstä löytyy tietoa. Ja sitten THL, eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, niin täällä on myöskin, miten tasa-arvoa voidaan edistää kouluissa ja urheilussa. Esimerkiksi nämä vammaisurheilulajit on tosi hienoja, kun niitä seuraa esimerkiksi paraolympialaiset. Ja myöskin työpaikoilla voi olla osatyökykyisiä henkilöitä, jotka voivat tehdä töitä esimerkiksi muutaman tunnin päivässä. Ja niin edelleen. Eli täältä löytyy myöskin lait. Kannattaa katsoa tietoa. Ja sitten täällä oli vielä, joo, nämä me katsottiin. Niin siinä oli ehkä ne asiat, mitä ajattelin, että voimme tänään katsoa. Mutta olisiko sulle vielä joku, mitä sä haluaisit kommentoida tai kysyä? En välttämättä osaa kaikkeen vastata, mutta... No, ehkä pieni paatos, että toivottavasti ei kukaan kohtaa siihen. Mutta jo joskus se tapahtuu. Siis hyvä, että sä jakat linkkiä, jossa voi käydä ja hankkia paljon tietoja. Joo. Se valitettavasti sitä kuitenkin niin kuin jonkun verran syrjintää erityisesti työelämässä sitä kuulee, ja siksi on tosi tärkeää kyllä, että ihmiset tietävät, mistä sitten voi lähteä ratkomaan niitä asioita, ja yritetään tehdä kaikkemme, että me eletään tasa-arvoisessa ja hyvässä yhdenvertaisessa yhteiskunnassa. Kiitoksia Darja sulle, ja mä laitan nyt tuon rekordin kiinni ja...